Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ei tätä elämää! Auttakaa! Hyvä, hoida tämän itse! Hyvästi! John! Vapuiteni. No kun minä olen ahminut niitä villin lännen kirjoja. Vittu oli oikeassa koko ajan! Ei olisi pitänyt kuunnella sinua! Ottakaa se! Lopeta, et minä ole aave! Pankaa kahleisiin! Moi äiti! Ja kapula suuhun! Sitähän on ammuttu. Nyt mentiin! Se on niisku. Sinä olet alhainen. Minä lähden, jos sinä jäät. Muikkunen! Kuoliko hän? Ei tainnut. Vittu.